ja tänään me teemme Mäkkimäen Grootopiat, parkouriminen ja farmiminen, osa 3. Niin alustamme. Mä tästä mega pikka ei tee. Mulla on umpas 6 minuuttia va? Mä minun mappi jälleen. Niin. Niin, alkaa nyt enemmän parkourimaan. Ja siis mä oon Barbie-Bob. Parkour poika. Onks täällä parkour? Pui. Porhana. No mennään vaan parkour. R. Perään. Oho. Näitä lokkaa. Onks tää tää? Ei tää oo mikään. Onks tää parkour? Oh! Jep, tääkin on. Aloitetaan sitten parkouria. Huhuu. Toki voi video. Ja Grootopia paras peli ikinä. Ante kuolin uudestaan. Uhuu. Uhuu, joo. Miksi täällä pitää olla näin vaikeeta täällä? Tän jälkeen nyt tämä. Miksi pitää olla? Yes! Yeah! Isku ei malta poikaa. Nonni. Mitäs me voitais ekaan alkaa parkouria täältä? Uhuhu. Voitais olla... Vapautus, kun mä rääkisin suomen kieltä. Mulla läpi sekaaminen eesti kieli ja suomen kieli. Aga edaspidi ma räägin ainult eesti keelt. Nonni, nüüd lähmegi. Yes, OMG, see on raske. Ma surin ära jälle. Käib pikk. Tasakesti siit vaikselt, nii on jo. No niin, väga hea. Ja nüüd selle ma saan ka tehtud. Hüppa üle. Yes. Ei. Brrrkla. Ha. Se on scam. Oppi. Kurra. Scam ja scam, täysin scam. Se on minkin varmaa. Mä kirjoittaisin ja... Hosel VL. Hosel VL. Ei kuka myy VL. Mine. Tämä ja tämä. Lol. Se ei hyvä. Tälle ei võtta seda vastu. Tahate näha vä? No, ära bänni mind. Ei bännigi. Nii kus see parkour on? Või mis asi see ikinä on? Kurat küll, see peab üles minema. Ettevaatlikult siin. Kurat. See peab nii raske olema või?
Julilove on mun sees. Tubeen. Täytyy, että mä teen videot tubessa. Joo. Ja vaattamekos nyt tulee kiveä vei. Elikkä pitää mennä. Peep minä siihen valkessa uksa. Kiveä vei, kiveä vei, kiveä vei, kiveä vei, kiveä vei, kiveä vei. Kiveä voi. Nyt sun maa. Älä lyö. Oho, ei tosta enää. Palanan vaja. Oh, zombie! Huhhuh. Tapännistä. Missä? Tykätyskö? Aika hyvä. Tykätyskö? Mulla. Raapitapiti, raapitapiti, vitu. Minä ero! Raapitapiti. Minä ero! Minä ero! Papantus siellä mun suuret Agnesa tuli siihen. Kura. 3 minuutit vielä tänään videota. Kurat, kauan täällä kestää sille kivi? Lol. Vapantusta. Jee. Suomalainen mä suomalainen. Lol. Minä ero päriseltkä! Niin. Näin nyt alkaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Ja go. Go. OMG. Minä ollaan nyt kähku. Kurat, sieltä. Minä ero päriseltkä! Niin, mä sit alla. Okei, siinä. Oh, ja se on scam. Ei olekaan. Ei ookin scam. Vapannust se. Niin. Ja lämmä nyt oma mappi. Ja sillä kort me ei joudukin farmita. Mä oon ollut sydämeltä vapaantusta oleva ja
se video oli Kiusavideo. tjukkana siis seekord. Laikike, subscribeke Mitä? või ja kommenttike. Mitä kommenttike, hä? Subscribeke. Kommenteerige minu videot ja tellige ja näkemist. Subscribeke.